Petri Aho, mikä on sun analytikon uralla sellaisia pahimpia mokia? No, mokia on tietysti useita, mutta nyt ihan viimeisimmistä mokista tulee ensimmäisenä mieleen Kaverion keissi, missä oltiin ostapuolella tuossa viime vuoden keväällä ja siitähän alkoi sitten yhtiöllä aikamoinen tulosheikennysten sarja ja tulosvaroitusten sarja, joka nyt tässä eilen itse asiassa varmaan sitten saatiin nyt toivottavasti päätökseen. Joo, eilen tuli kolmas. Mikä meni pieleen analyysissä tai miksi olet ostopuolella alun perin? No, Kaverionissa ensinnäkin toimialan näkymät oli hyvät. Verrokkiyhtiöt raportoi hyviä lukuja. Tilauskannat kehittyi mukavasti. Kaikki näytti niin kuin toimialan puolesta hyvältä. Yhtiö oli jo tehnyt pitkään vuosia toimenpiteitä kannattavuuden parantamiseksi. Siellä oli uusi johto ynnä muuta. Mutta haaste oli siinä, ja mikä analyytikon työssä on niin kuin välillä se isoin haaste on, että se läpinäkyvyys yhtiön lukuihin oli heikko. Eli jouduttiin luottaa sitten täysin ja luotettiin lähes täysin yhtiön johdon sitten sanaan. Ja niin kuin kävi sitten lopulta, niin yhtiön johdollakaan ei ollut lopulta tietoa siitä todellisuudesta kannattavuudesta ja luvut näytti liian hyvältä ja ohjeistukset oli liian positiivisia ja sitä ei sitten nähnyt ajoissa, että siellä johdon sanoilla ei ole tarpeeksi katetta. Olisiko sitä voinut mitenkään ennakoida käytännössä etukäteen? No, varmaan siellä on ollut hiljaisia signaaleja ja tietenkin historiasta olisi voinut päätellä, että toimenpiteet, mitä tehdään, niin ei välttämättä kanna hedelmää, mutta ei siinä mitään sellaista selkeää yhtä tekijää edes jälkeenpäin katsottuna ole, millä olisi voinut sanoa, että hei, nyt tästä tulee tällainen tulosvaroitusten sarja. Vielä lopuksi, voiko tästä ottaa jotain opiksi? No, ilman muuta, ja keskeisin oppi on se, että jos et pysty lukujen perusteella varmentamaan sitä, että yhtiön johdon esittämät ajatukset ja ohjeistus on vedenpitävä, niin kannattaa tiettyä varovaisuutta laittaa sitten mukaan siihen, millaisia kertoimia hyväksyy ja millaisia ennusteita tekee. Eli se läpinäkyvyys, jos se on heikko, niin sille pitää sitten antaa riskikerrointa